entiset lupaukset ja True Hockey Finlandin edustaja Petteri Linnanmaa. Morjesta, Petsku. Terve. Tänään olisi tarkoitus jutella True luistimista ja siitä, että meillä on puoli vuotta ollut nämä putket käytössä. Ja sitten ehkä vähän One Piece ja Two Piece eroavaisuuksista. Näin juuri. Ensimmäinen fiilis tossa, kun sai silloin keväällä luistimia käyttöön ja meillähän eka oli One Piece tuolta toimistolta ja sitten Two Piece oli vielä tilauksessa, niin One Piece lähti liikkeelle ja semmonen niinku puhuttiin ennen luistinten testausta ja käyttöottoa, että ehkä vähän semmonen niinku perinteisempi fiilis. Ja mulle se ehkä välittyi silleen just, että oli semmonen niinku tasapainoinen olo, että ollaan vähän lähempänä jäätä. Ei ole niin korkea toi terä ja sit painopiste oli niinku keskempänä sitä luistinta. Et semmonen fiilis tuli One Pieceistä. Sit Two Pieces tuli tilauksesta ja lähdettiin jäälle niitten kanssa, niin aluksi oli ehkä jopa vähän niinku hassu fiilis, että wow, onpa me korkealla. Mut sit sai aika helposti semmosen niinku etupainoisen hyökkäävän peliasennon, mitä nykyisin paljon maalivahtipelissä tavoitellaan ja varsinkin veskakoutsit painottaa junnuille just, että pääsis sinne niinku etupainoiseen asentoon ja sieltä lähtis liikkeet. Ja sitten ehkä kun laittoi näihin 3 mm terät, niin semmoinen tietynlainen niin kuin purevuus jäissä liikkumisessa, niin pikkasen niin kuin ehkä siitä tykkäsin enemmän näissä Two Pieceissä kuin One Pieceissä, vaikka näilläkin toki jäissä liikkuminen toimii mallikkaasti. Tommosia fiiliksiä nyt heti alkuun. No kyllä, entiseksi lupaukseksi, niin kyllä aika hyvin tuntemukset osuu sinällään kohdilleen niiden luistimien ominaisuuksien kanssa. Eli One Piece-luistinhan meillä on flätimpällä pohjalla, lähempänä jäätä. Two Piece-luistin taas on korkeammalla jäästä ja siellä on sitten taas pitch, eli kantapää on suhteessa päkiää ylempänä, joka sitten tuo sen hyökkäävyysasennon sinne luistimeen. Et ne on niin kuin ne isoimmat tietysti sellaiset ja ehkä niin kuin helpoiten huomattavat erot noissa luistimissa. Tietysti sitten One Piece-luistimessa, kun on vielä hiilikuidusta tehty toi teräkotelo, niin voimantuotto on sitten siellä niin kuin todella hyvää. Ja niin kuin tavallaan kenkä tottelee sitä jalkaa just silleen kuin pitää. Mutta siinä on niin kuin ne isoimmat erot näiden mallien välillä. Et nyt sitten vielä meidän linjamalliston TF9 sijoittuu ehkä tähän niin sanotusti välimaastoon. Eli siellä ollaan Two Piece-kenkänä tuotu se pikkasen lähemmäksi tätä One Piecea sen pitsin osalta. Et siellä on pieni pits, mutta se ei ole yhtä vahva kuin tuossa vanhassa Two Piece-luistimessa on ollut. Kyllä, sen huomasi heti. Silloinhan me kesällä unboxattiin TF9 ja mentiin jäälle äijän terotuksella ja sit tuli heti just kun oli vetänyt sen niin kuin loppukevään näillä vähän niin kuin molemmilla, niin semmonen välimaasto fiilis, että tässä on vähän niin kuin molempia. Ja just että on se Two Piece luistimen fiilis, mut sit just on painopiste vähän keskemmällä sitä jalkapohjaa. Kyllä. Ja näin, tuossa kuitenkin tuossa One Piece silleen niinku mä en missään nimessä niinku itse kategorisoisi tätä semmoiseksi niinku tavallaan old school luistimeksi. Tätähän näkee edelleen hyvin paljon, varsinkin Pohjois-Amerikassa pelataan tällä ja myös Euroopassa sit pro-veskarit. Et paljon puhuttiin sit hyökkäyskulmasta, eli just kun laittaa skrinnari tälleen näin ja miettii, että miten se lähtisi, jos ollaan V:ssä ja siitä lähdettäisiin ponnistaa. Mm. Niin tässähän tavallaan pitäisi olla tässä Two Piecessä korkeampi ja varmaan ehkä onkin just varsinkin, jos terä on vähän korkeampi. Kyllä. Mut silti niinku mun mielestä tällä One Piecellä myös niin pääsee niinku tosi hyvin jäistä liikkeelle ja ehkä semmoset niinku nopeet niinku recoveryt. Eli tämmöset niinku jäistä ylösnousut, nopeet liikkeet. Just kun toi terä on niinku pikkasen matalempi ja noin, niin saa jopa nopeammin sen terän siihen silleen niinku sähkästi jäähän, et se ei jää silleen laahaamaan. Mm. Et tietenkin sekin vaikuttaa, että se on 4 mm terä. Et jos siihen ei ole semmoista fiilistä, että on tottunut pelaamaan 3 mm terällä, niin siinä voi mennä aluksi niinku se pieni aika. Mutta ainakin itse niinku tottu siihen. Se on niinku erilainen se kulma, mutta se ei niinku missään nimessä ollut huonompi. Mm. Et se joutui vaan niinku hakemaan vähän eri tyypillä niinku tottumaan. Ja sit just sanoit sit kiertojääkkyydessä, niin tässä on niinku One Piecessä niinku todella jämäkkä just se, että jos pitää niinku nopeasti kääntää, niin se voima välittyy suoraan sieltä niinku jalkojen lihaksista. Kyllä. Siihen jäähän, että siinä ei ole mitään viivettä. Kyllä.
Se on varmasti paljon maalivahdin liikkuvuudesta kiinni, kumpi on sopivampi malli, mutta varmaan lähtökohta, niin kun, jos mietitään, että kumpaa mallia lähtee valitsemaan, niin varmasti on niin kun se tavallaan just se tuntuma, että ollaanko me tasa jalkapohjalla vai halutaanko me päästä sinne hyökkäävämpään asentoon. Koska tietysti tässä viime vuosina trendihän maalivahdeilla on ollut jokseenkin se, että haetaan korkeampia teriä ja päästään niin kuin korkeammalle jäästä, mutta jokainen maalivahti on oma yksilönsä ja mikä sitten kenellekin sopii, niin se on tietysti niin kuin jokaisen maalivahdin tavallaan joko testattava tai niin kuin yritettävä löytää se oma luistin malli, mikä sopii siihen omaan torjuntatyyliin myöskin sitten, että se pystyy auttamaan tekemään parempia torjuntoja myöskin. Kyllä. Ja ennen kuin mennään noihin käyttökokemuksiin, niin ehkä summa summarum, haluat pikkasen lähempänä olla jäätä, pikkasen enemmän painopisteessä niin kuin keskellä terää, ja sitten tykkäät pelaa tuon 4 mm terällä, niin silloin one piece. Ja just haluaa semmoisen jämäkämmän, jäykemmän luistimen just, että se sit, niin kuin ei anna yhtään siimaa tavallaan siihen voimantuottoon. Sitten two piece, haluat pikkasen korkeamman fiiliksen sinne päkiälle, etupainoisempi, hyökkäävämpi peliasento. Tykkää pelaa 3 mm terällä, niin tässä on se optio, eiks niin? Siellä on se optio, ja lähtökohtaisesti linjamallisto tulee 3 mm terällä. Custom-luistimeen pystyy valitsemaan 3 tai 4 mm terää, eli sitten sellaiset, jotka on aikaisemmin pelannut jo meidän two-piece-mallin luistimella, missä vielä on ollut 4 mm terää ja on tottunut siihen, niin niillä on edelleen mahdollisuus käyttää 4 mm terää. Ja sitten taas nuorempi sukupolvi, joka on kasvanut ehkä 3 mm terän mukana tähän genreen, niin on mahdollisuus valita nyt sitten meidän luistimeen myöskin se 3 mm terä. Jos on aikaisemmin ehkä sivuuttanut meidän luistimen joko pelkästään sen kustomoinnin takia, joka on osalle varmasti ollut kallista, niin nyt niillä on sitten mahdollisuus linjamalliston tai kustomluistimen mukana sitten valita se 3 mm terä itselleen. Kyllä. Eli tavallaan molemmissa on puolensa niin sanotusti. Et itse on vaikea sanoa, niin kuin, kumpi on selkeästi niin kuin oma suosikki, että molemmilla tulee toimeen. Ehkä sitten kuitenkin se 3 mm terä vetää itteensä ja sitten on tottunut siihen, niin kuin, että se teräkotelo on irrallaan sit luistimesta. Niin ehkä sitten kuitenkin minulla henkilökohtaisesti veisi pienen voiton tämä two-piece. Vaikka näihin kyllä kovasti tykästyin. Myönnän sen, että oli vähän ennakkoluulo aluksi, just 4 mm terää, vähän tankkerimainen olemus ja tämmönen, mutta aika nopeasti pääsi sinut noihinkin. Ja just semmoinen niin mukava, semmoinen comfy fiilis oli tuolla jäällä näillä, tai on ollut tossa, kun ollaan vedetty. No tietysti se mukavuushan on tavallaan meillä Trun-luistimissa ehkä se niin kuin ison juttu, minkä takia moni maalivahti niitä valitsee. Ja maalivahti on se, joka joutuu niiden luistimien päällä seisomaan pitkiä aikoja pääsääntöisesti paikallaan, niin tietysti se mukavuus on aina niin kuin iso plussa. Et epämukavilla luistimilla on aika ikävä siellä tolppien välissä olla pitkiä aikoja, mutta mukavuus on tietysti se iso juttu siinä, minkä takia meidän luistinta on valittu, mutta se on jokaisen oma tavallaan fiilispohja tai mikä on niinku se tuntemus, mihin on tottunut, niin sen mukaan niinku lähtee tekemään sitä valintaa sitten, kumpi kenkä on itselleen sopiva. Junnolle varmaan TF9, mikä tuli kans loppukeväästä markkinoille, niin on semmonen niinku hyvä vaihtoehto myös, kun jalkavia kasvaa ja sitten on vähän niinku sitä fiilistä molemmista, että on niinku keskellä painopiste ja sit kuitenkin on se niinku niin kuin modernin luistimen two-piece fiilis siinä ja sit saa terääkin 3 tai 4 mm, niin semmoinen tavallaan niin kuin neutraali vaihtoehto. Kyllä joo, ja varmasti ehkä semmoinen tietysti hinnallisesti saavutettavissa oleva, että tänä päivänä kuitenkin junioritkin jo vanhemmassa päässä niin nostaa kuitenkin ihan laadukasta ja pro-päätason luistinta, niin nyt meillä on kauppojen hyllyissä se TF9 saatavissa olevassa hintaluokassa, jos ei halua vielä lähteä customia tekemään itselleen. Mallillisesti semmoinen niin kuin
mistä on hyvä aloittaa ja sitä pystytään sitten modifioimaan tarvittaessa, että jos haluaa jyrkemmän pitsin siihen luistimeen, niin me pystytään sitten tarvittaessa tekemään sinne vaikka korkepala sinne kantapään taakse, jotta me saadaan niin kuin voimakkaampi hyökkäävä asento aikaiseksi. Ja muun muassa custom puolella niin ne, jotka on jo käyttänyt useamman vuoden meidän two-piece luistinta ja haluaa nyt päivittää luistimia, niin jos he tykkäävät siitä voimakkaammasta hyökkäyskulmasta, niin heille sitten rakennetaan se korokepala sinne kantapäähän, jotta saadaan se tuntuma pysymään samana, mitä se on aikaisemminkin ollut. Ja tietysti iso juttuhan tietysti on myöskin se, että meillä on teräkoteloon päivittynyt, että täällä One Piecessä meillä on ruuvikiinnitteinen edelleen toi terä ja sitten Two Piece puolella meillä on nyt meidän oma Shiftin kotelo, mikä on pikaliipasin ominaisuudella varustettu teräkotelo sitten noille maalivahdeille, että terä on nopeampi vaihtaa tarvittaessa pelin aikanakin. Tosiaan puolisen vuotta on ollut putket käytössä ja tuossa ainakin silloin keväällä, kun tilattiin luistimia, meillä on sekin video tuolla meidän kanavalla, niin se osoittui näissä two-pieceissä, kun on ollut kovassa käytössä, niin hyväksi vaihtoehdoksi tämä sisämateriaali. Eli tämä oli nyt vähän niin kuin sitä nopeammin kuivumaa. Ja tuossa just kesällä oli maalivahti leiriä, missä oli just kamat päällä jäällä ja sitten coachina, niin just, että oli aktiivisesti käytössä, mutta koko ajan tuntui, että pysyi niinku freshina jalka. Että vaikka sukka otti vähän kosteita tämmöstä, niin ei tullut minkäänlaisia hiertymisiä muuta. Ja totta kai siinä nyt se custom putken muoto muutenkin varmasti niinku auttoi. Just, että se on niinku jalkaan kuin sukka. Että siellä ei ole mitään semmosia kohtia, mitkä rupeaa siirtymään kuin enemmän jalas. Mutta pysyi hyvin kuivana skrinnari. Ei ollut semmoista, kun veti niinku jäiden välissä tai tossa muutenkin, kun on ollut aamulla ja illalla jäällä, niin nopeasti kuivu. Tää oli hyvä vinkki sulta. Ja muuten niin sen verran jämäkkää materiaalia, että vaikka tosiaan teräkoterohan on niinku irrallinen, mutta ei ole niinku puolessa vuodessa tullut oikeastaan niinku tähän itse kenkään yhtään mitään. Et silleen niinku tosi hyvä niinku laatuselta vaikuttanut. Läppää mä oon vähän muunnellut, mä oon testaillut sitä aina vähän niinku välillä ylempänä, että saa vähän niinku semmosen säärituntuman, just kun nää two-piecet on enemmän semmoset etuvainoisemmat testannut, ja sit mä oon välillä vähän laskenut sitä, testannut just vähän niinku nilkan liikkuvuuden kannalta ja ottanut tätä ylä nauhareikää pois ja näin, niin silleen niinku hyvin tukee luistin jalkaa, hyvin pysyy niinku jämäkkänä, et semmoset niinku fiilikset tossa niinku on ja semmonen niinku ehkä just, että et niinku kevyt olo, eli just, et on niinku semmonen niinku, että ois vähän niinku lenkkarit jalas, et mitkä on sulle kannattuja, sit kun sä vedät tuolla jäällä, niin on tuntunut tosi hyviltä tossa noin, että eihän nää puolessa vuodessa miksikään mene, ja en usko nyt, että kun kaudenkin näillä vetää, niin mitään dramaattista. Se onkin mielenkiintoista katsoa sitten, mutta en usko. Ja sulla oli joku story jostain äijästä, kuka oli vetänyt useamman vuoden. No joo, tuossa NHL-tason kaveri on käyttänyt 3 vuotta nyt samaa luistinparia, että se varmasti kertoo tietyllä lailla myöskin kestävyysominaisuuksista luistimissa. Ja niin kuin tuossa puhuit tuosta sisämateriaalista, niin 2 eri sisämateriaalia on tarjolla. Linjamallistossa meillä löytyy tämä meidän Clarino-nahka valmiina ja sitten custom-luistimiin pystytään valitsemaan Clarinoa tai Black Wickia, mikä sulla on nopeammin kuivuva sisämateriaali. Et se on vähän kummasta suunnasta haluaa lähestyä, että toinen on kulutuskestävämpi, eli Clarino, mutta myöskin vähän hitaammin kuivuma. Et ja sitten just tosiaan, jos on aktiivisessa käytössä ja useamman kerran päivässä tarvii olla, niin ja haluaa, että se on aina niin kuin mahdollisimman kuiva, kun sillä lähdetään liikenteeseen, niin sitten varmasti tuo Black Wick sisävuori on parempi valinta. Tietysti customiluistimia pystyy näitä ilttejä vaihtelemaan, että sitten taas sulla on toi normi huopailtti, että jos sä haluat sitten taas, että on tukevuutta tavallaan siihen sääreen, niin sitten voisi olla hyvä valita pienellä vahvikkeella tää läppä, jotta sinne saa sitten tavallaan vähän enemmän tukevuutta sinne eteenpäin, että kun se on jo valmiiksi siellä hyökkäävässä asennossa, niin sitten se tukevampi läppä saattaa pikkasen niin kuin pitää sua aisoissa, että et rupee niin kuin liikaa nenälle tippua sieltä. Kyllä, tosta läpästä vielä, tämähän on nyt se
Basic, minkä mä kyllä valittiin, niin ei ole vaikka niin kuin pitkään ollut luistin jalassa. Et saattanut olla silleen, että on ollut niin kuin pari tuntia jäällä. Tai silleen, että 2,5 tunnin jäätä ja jäänä jo välissä. Niin ei ole minkäännäköistä lace-bitea tullut. Joo. Et silleen tääkin on ollut niin kuin ollut niinku silleen, että vaikka tää mukautuu tähän, niin kuitenkin silleen, että ei oo hiertänyt mitenkään nauhat. Että se on ollut niinku hyvä tää nauhakujan niinku fiilis tässä. Joo, ja sehän tosiaan tulee, kun me tietysti customi tehdään jalkaa, mutta ominaispiirrehän true-luistimessa on se, että nauhakujat on lähellä toisiaan. Jolloin me ollaan käytännössä aina, kun me lähdetään nojaamaan, niin me nojataan itse asiassa kenkää vasten, eikä nauhoja vasten. Että se on tämän luistimen ominaispiirre, se tuo sen mukavuuden, sen kengän, sellaisen niin kuin sukkamaisuuden siitä kengästä siihen jalan ympärille. Ja sitä kautta niin kuin jopa kärjistetysti voisi sanoa, että tietyt asiat pystytään hoitamaan vaikka nauhat auki. Ja tuosta just juteltiin sitten ja fysiste ehkä junnulle, joka kasvaa jalka ja haluaa sellaisen neutraalin luistimen, niin hyvä vaihtoehto. Mutta sitten tämä kustomi taas, sanoit just, että yksi kaveri veti 3 vuotta. No meillä nyt vielä suht lyhyt käyttökokemus, niin kuin 1,5 vuoden. Ei ole, vaikka käytössä on ollutkin kovasti, niin ei ole minkäännäköisiä semmosia kulumisen merkkejä. Mut voi miettiä just, että jos jalka ei enää kasva, inhottaa ajaa uusia putkia sisään, haluaa sen mukavan fiiliksen ja tavallaan, että se pysyy niinku, se saa sellaisen luistimen, joka pysyisi muotissa pidemmän aikaa, niin silloinhan tämä on hyvä sijoitus. Että ei tarvitse joka vuosi tai joka 1,5 vuotta aina mennä markettiin ja hankkia uusia screenereitä. Totta kai. Ja tietysti sitten, jos on jalka haasteellinen, että on vaikka kokoeroja, poikkeuksellisen leveä, poikkeuksellisen kapea, ne on tietysti sellaisia asioita, mitkä tavallaan jopa vaatii, jotta sä saat optimaalisen. Että jos mennään ostaa haastaviin jalkoihin linjamalliston luistinta, niin aina joudutaan tekemään jonkunnäköinen kompromissi jommankumman jalan suhteen, mikä ei ole tietysti ideaali juttu siinä tilanteessa. Et sitten tietysti jos ajatellaan, että näitä lähdetään käyttämään pidemmän aikaa näitä luistimia, niin semmoisia ehkä varmasti kysymyksiä, joita pyörii tuolla monilla, on sitten se, että jos jotain tapahtuu, niin oikeastaan kenkähän saa tietyn määrän kolhuja, mutta niin kauan kuin se suojaa sun jalkaa ja sun jalka ei mene rikki, niin se on hoitanut oman asiansa. Teräkoteloa pystytään vaihtamaan, teriä voidaan vaihtaa. One Piece se tietysti on haasteellista, kun tää on hiilikudusta tehty, tää koteloosuus täällä. Et kun tänne tulee jotain iskuja, niin niitä pystytään tiettyyn pisteeseen saakka korjaamaan, mutta se tietysti vaatii jonkun verran aina aikaa, se korjausprosessi, jolloin luistimet pitää sitten toimittaa joko Suomessa tiettyyn meidän toimipisteeseen tai sitten jopa ihan Kanadaan meidän custom-tehtaalle, missä ne pystyy tavallaan niin kuin päivittämään sitten kaikki pinnat ja muut, mutta se vaatii tietysti aikaa ja on tietysti pois jäältä, jos ei ole varaluistimia, niin siinä on varmasti myöskin semmoinen asia, mitä moni luistinta valitessa ehkä miettii sitten, että kumpi on parempi vaihtoehto siinä tapauksessa, jos jotain tulee tapahtumaan, niin kumman saa niin sanotusti korjattua nopeammin. Ja sitten tietysti semmoinen iso asia, mitä on paljon sosiaalisessa mediassa nähnyt keskustelua, on toi, että terä pitää ääntä ja varsinkin koskettaa tätä meidän One Piece-luistinta, niin siihen voin sanoa, että yleisin syy on se, että se on yliterävä se luistin. Yep. Eli kun tää on sen verran jämäkkä, niin se ei anna hirveästi sen terän elää, jolloin se niin kun pysyy, ja kun se on liian terävä suhteessa siihen jään kovuuteen, niin sitten kun lähdetään sivuliikkeitä tekemään, niin sitten kyllä halli raikaa aika rajusti. Sen mä huomasin heti alkuun, silloin, kun otti noi One Pieceit käyttöön, niin menin huoltajalle ja sanoin, että pistä sama terä, mikä on ollut näissä 3 millin terässä, ja sit painoi jäälle ja vedin eka sivutta siirron, meinasin vetää sit semmoisella hasekin rollilla ympäri, että wow, nyt on terävä, ja sit vedettiin vähän drilleen, niin kuin et sit mä tajusin, että vähän niin kuin loivempi ura, niin se jeesas tohon just, kun on 4 millin terä, niin kuin sanoit, niin jämäkkä toi kenkä tos One Piece. Kyllä joo, et 3 ja 4 millissä tietysti se millin materiaaliero tietysti tekee sen, että jos samaa terotusta käyttää, niin se elää vähän eri tavalla 4 millin terälle. Ja sitten tosiaan se, että se äänipäin periaatteessa syntyy puhtaasti siitä, että se on yliterävä suhteessa siihen jään kovuuteen. Eli ei muuta kuin matalampaa uraa, niin
pitäisi päästä silloin niistä ääniongelmista kyllä eroon. Hyvä. Loistavaa hei. Me lähdetään tästä jäälle pikkuhiljaa ja jatketaan tuota turvallisia kilometrejä True Luistimilla. Kiitos Petteri sun ajasta. Kiitoksia Janne.